Ensimmäinen, mistä haluaisin sanoa sen verran, kun nyt keritään, on aiheena terve karismaattisuus. Nuorena, kun tulin uskoon, niin aika pian lähdin sitten tutustumaan tähän kristilliseen maailmaan ja menin erääseen telttakokoukseen Helsingissä ja mielenkiinnolla seurasin tapahtumaa ja tilaisuuden loppuvaiheessa eräs nuori mies nousi mikrofonin ääreen ja alkoi kirkumaan kovaa siihen mikrofoniin. Hän ei sanonut mitään, hän vaan kiljui ja kirkui kovaa. Ja hän oli aikaisemmin siinä kirkunut niin, että korvia repi, niin hän meni paikalleen ja pastori tuli tilalle ja sanoi, että kyllä oli väkevää Pyhän Hengen vaikutusta. Mä tietysti järkytyin siitä, koska olin lukenut kyllä Pyhästä Hengestä, mutta en tiennyt, että se on tällaista. Ja hämmennyin, että mikä tuo Pyhä Henki on, mistä oikein on kysymys. Toisen kerran uskovat ystävät kertoi, vanhemmat uskovat kertoi nuoresta, joka oli täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ja hän oli niin täynnä Pyhää Henkeä, että hän oli koulussakin kesken matematiikan tunnin ruvennut puhumaan kovaan ääneen kielillä. Ja jälleen mä hämmennyin, että voi kauheata, että tällaistakö Pyhä Henki saa aikaan. Ja se oli heidän mielestään valtavaa Hengen voimaa. Ja erilaisia ilmiöitä tuli vastaan ja aloin sitten tutkimaan ja etsimään, että mistä tässä on kysymys. Ja lopulta tulin siihen johtopäätökseen, että Jumala on terve. Ja kaikki, mitä Jumalan henki vaikuttaa, se on tervettä. Että aina silloin, kun tapahtuu jotain sellaista seurakunnan keskellä tässä hengellisessä maailmassa, joka ei näytä järkevästä, terveestä ihmisestä ollenkaan normaalilta käytökseltä ja terveeltä, niin silloin kannattaa pysähtyä ja kysyä, että mistä on oikein kysymys. Tätä epätervettä ja käsittämätöntä nimenomaan Pyhän Hengen toiminnan alueella tulee jatkuvasti yhä uutta ja uutta maailmalta. Ja siihen me törmätään erityisesti tässä nykyajassa ja tässä uusapostolisuuden maailmassa. Äärikarismaattisuudessa. Nyt jos saadaan video toimimaan, niin voisi pyöräyttää. Sieltä otetaan tuolta Vanvei TV:ltä pieni videopätkä, jos saat siitä äänen ja kuvan. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go, quickly. So, we are blessed. We are blessed. If you have this many here. Clap. Clap it. Maybe some of you don't believe that this is fuel. If you can look at that fuel, it looks like apple juice. How is it going to be apple juice? But it's not. It's not. So I'm turning it into a pineapple juice. Pineapple juice. The world is upon it. Oh. You want to drink pineapple juice? Okay. Wait. Is it nice? How does it taste like? It's sweet. Oh, man of God, you want to taste?
Is it nice? I'm taking you to hell. I'm leading you to hell. See how hell looks like. Just see how hell looks like. Come to the grave today to release to you an impartation of healing revival, of city building restoration, city taking anointing, master building apostolic anointing. And so we just rip it right out of the ground. We just suck it right off his dead bones in Jesus' name and loose it to you. A healing revival glory, master building apostolic anointing glory. Siinä näette, kuinka ihmiselle juotettiin bensaa. Päätettiin, että pyhähenki on muuttanut bensan tuoreen mehuksi. Tuo pastori, joka bensaa juotti, vangittiin pian tuon tilaisuuden jälkeen ja koko kirkko ja seurakunta määrättiin lopetettavaksi. Ihmiset saadaan tänä päivänä tekemään ihan mitä tahansa, syömään ruohoa ja mitä käsittämättömämpiä asioita, ja väitetään sitä terveeksi hengellisyydeksi. Ihmiset antaa toisten kävellä päällään, hyppiä päällään, läiskiä, hakata itseään tuntematta mitään kipua, mistä silloin on kysymys. Kyse on sukkestiosta, sukkestion vaikutuksesta. Kun ihmiselle sanotaan, että heitän teidät helvettiin, niin kuin tuossa videolla, ja he kokee palavansa helvetin tulessa, niin kysymys on hypnoottisesta vaikutuksesta. Kaiken tämän keskellä vaikuttaa voimakkaasti myös sielun vihollinen. Ja tällä kaikella ei siis ole mitään tekemistä Pyhän Hengen kanssa, mutta ihmeellisiä asioita tapahtuu. Ja ihmiset tuhansin joukoin kokoontuu niitä katselemaan. Tämä kertoo siitä, miten valhe on saanut sijaa kristillisessä kentässä ja julistuksessa. Mikään ei ole niin helppoa kuin syöttää tällaisia valheita. Mikään ei ole niin helppoa kuin saada ihmiset kaatumaan. Jos kaikki uskovat, että silloin kun kaadutaan, niin silloin Pyhä Henki vaikuttaa voimallisesti ja on suuri voittelu. Sen takia olen itsekin sanonut aina, että suurta ei ole kaatua, suurta on pysyä pystyssä. Kyllä Pyhä Henkikin voi kaataa ihmisen, mutta meidän ei tule pyrkiä siihen, vaan pysymään pystyssä. Kun Paavali tai Saulus kaatui siellä Damaskon tiellä, niin Jeesus sanoi hänelle, että nouse ylös ja seiso jaloillasi. Eihän ihailu sitä, että hienoa Paavali, kuinka suuressa voitelussa olet. Vaan kehotti nousemaan ylös, sillä Paavalilla oli suuri tehtävä vielä edessään. Kaiken tämän keskellä siis on tärkeää muistaa, että Jumala on terve. Mitä tahansa epätervettä näet ja kummallista, niin silloin kannattaa pysähtyä. Koska kaikkialla siellä, missä todellinen Pyhä Henki toimii, niin sairaat tulevat terveeksi. Kummallisella tavalla, epätervällä tavalla käyttäytyvät ihmiset tulevat normaaleiksi. Ja niin edelleen. Pyhä Henki vaikuttaa terveyttä seurakunnan keskellä ja karismaattisuuskin voi olla täysin tervettä niin, ettei meidän tarvitse pelätä ja kauhistella kaikkea, koska me tiedetään, että turvallinen Pyhä Henki on keskellämme. Toinen, mitä haluan sanoa terveestä kristillisyydestä, on kristuskeskeisyys. Pyhä Henki on tullut kirkastamaan meille ennen kaikkea Kristusta. Se on Pyhän Hengen tärkein tehtävä. Jos otat Jeesuksen pois kristinuskosta, niin jäljelle ei jää mitään. Kristinusko on sama kuin yksi persoona,
Jeesus Kristus. Siihen kulminoituu kaikki. Kristillisyys ei ole sitä, että me tullaan ensin uskoon ja kohdataan Jeesus ja sitten me lähdetään valtavaa ihmeellistä tietä eteenpäin. Jeesus jää taakse ja me saadaan joku valtava voima ja meistä tulee tällaisia suuria sankareita tässä maailmassa. Kristillisyys on sitä, että Pyhä Henki vie meidät yhä syvemmin tuntemaan Kristusta. Kristus ei ole joku välietappi, vaan Kristus on kaiken keskipiste, päämäärä. Kun me ollaan löydetty Kristus, me ollaan perillä, meillä on kaikki, mitä me tarvitsemme. Eräs karismaattinen julistaja sanoi, että en minä aina jaksa puhua siitä Jeesuksesta, puhun mieluummin Pyhästä Hengestä. Ja se, mitä hän Pyhästä Hengestä puhui, oli täyttä palturia. Pyhä Henki vie meidät Kristuksen luokse ja avaa meille yhä enemmän hänen salaisuuksiaan. Siellä, missä puhutaan enemmän Pyhästä Hengestä kuin Jeesuksesta, niin siellä kannattaa olla aina varovainen. Siellä, missä puhutaan Kristuksesta ja ohjataan ihmisiä tuntemaan Jeesus, niin siellä yleensä vaikuttaa terve Pyhä Henki. Totuus on nimittäin se, että sinä et tarvi mitään muuta ollaksesi onnellinen kuin Jeesuksen Kristuksen. Ihminen, jolla on kaikkea muuta, mutta ei Jeesusta, hänellä ei ole mitään. Ja ihminen, jolla on Jeesus ja kaikkea muuta, ei ole yhtään sen onnellisempi kuin ihminen, jolla on vain Jeesus. Jeesus riittää meille. Ja hänen tuntemisessaan on koko elämä, elämän rikkaus, kaikki se, mitä Jumala haluaa meille lahjoittaa. Meidän ei tarvitse hänen luotaan jatkaa matkaa minnekään. Kolmas asia, jonka haluan sanoa, on hengen hedelmät. Hengen hedelmät on tärkeämpiä terveessä karismaattisuudessa kuin hengen lahjat. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, sanoi Paavali. Ensin hengen hedelmät ja sitten hengen lahjat. Todellinen kypsä hengellisyys tulee hengessä vaeltamisesta. Siitä, että me vaellamme Jumalan sanan mukaan totuudessa ja vanhurskaudessa ja pyhitämme elämämme hänelle ja palvelemme häntä nöyryydessä, Pyhän Hengen voimassa. Saamme voiton monenlaisista kiusauksistamme hänen voimassaan ja kuljemme hengessä eteenpäin, kasvamme hengessä hänen tuntemisessaan. Todellinen kypsä hengellisyys tulee siis hengessä vaeltamisesta, ei hengessä laulamisesta, hengessä hyppimisestä, hengessä viheltämisestä, karjumisesta, juopumisesta, haukkumisesta, röhkimisestä, hengessä likoamisesta. Se ei ole todellista hengen elämää. Kaikkea tätä me näemme tänä päivänä maailmassa. Eräs liike ja liikehdintä uskoo, että kun Raamattu sanoo, että Jeesus on Juudan jalopeura, niin kun saarnaaja täältä mikrofoniäärestä murisee oikein niin kuin leijona ja karjahtelee, niin silloin henki laskeutuu ja sairaita paranee ja ihmeitä tapahtuu. Ja niin näissä seurakunnissa karjutaan, on kuuluisia siitä, että siellä karjutaan ja muristaan kovaa. Olin eräässä konferenssissa, jossa takana missä istui pitkä rivi nuoria miehiä, nuoria aikuisia. Ja kun alkoi ylistys, niin sieltä alkoi kova karjattelu ja murahtelu kuulua. Ja hämmästyneenä katsoin, että mitä täällä tapahtuu. Ja kun ylistyshetki oli ohi, niin eräs nainen kulki siitä ohitse ja sanoin näille miehille takana, että kyllä oli väkevää murinaa. Ystävät, Jumala on terve. Ja jos jumalattomatkin näkevät tuon ja pitävät sitä täysin käsittämättömänä, niin ei Jumala allekirjoita sitä. Mitä tahansa kohtaat sellaista, niin hylkää se. Hengen hedelmät on se, mitä meidän tulee ensisijaisesti tavoitella. Kun meillä on hengen hedelmiä ja me vaellamme hengessä,
niin kyllä silloin hengen lahjatkin alkavat raittiisti toimimaan. On kaksi vastakohtaa tässä hengellisessä maailmassa. On hengen voimaa ja lahjoja, mutta ei hedelmiä. On sellaista hengen voimaa, jossa on sitten valtavaa rikkauden tavoittelua ja vallan halua ja on moraalittomuutta, valhetta, petosta. Ja sitten on toisaalta oikeaoppisuus ja raittiuden valvominen, mutta ei henkeä eikä hedelmää. Ne on molemmat kaksi ojaa. Me voidaan kumpaan tahansa sortua. Hedelmät, todelliset hedelmät tulee sanan ja raittiin hengen yhteisvaikutuksesta. Ja niitä me tarvitsemme. Ja silloin me ollaan oikealla tiellä. Aikanaan kun tämä vauhti kasvoi Suomessa, niin tuntui, että olen niitä harvoja, joka ei tahdo kaikkea niellä, eikä kaikkea uskoa, mitä väitetään Pyhän Hengen toiminnaksi. Ja aloin kantaa vähitellen syyllisyyttä siitä, että olen niin kriittinen. Ja tutkin kaikkea, enkä niele kaikkea, mitä väitetään Pyhän Hengen työksi. Ja lopulta päätin, että mä olen tästä lähtien ihan hiljaa. En varoita ketään, enkä ota mihinkään kantaa, menkööt ihmiset ihan mihin tahansa. Ja silloin eräs ihminen tuli mun luokseni ja profetoi näin, että minä myös haluan raittiutta. Tässä ajassa, ystävät, voi monesta tuntua siltä kuin minusta. Moni on hyvin yksin omissa seurakunnissaan, ei voi sanoa sanaakaan, kun kaikki suuttuvat tai syyttävät hengen sammuttamiseksi, Pyhän Hengen vastustajaksi. Ja siksi haluan sanoa, että nämä ihmiset tarvitsevat tukea ja tarvitsee opetusta ja neuvoa. Edelleen meillä on elävä Jumala, joka rakastaa raittiutta, joka on itse raitis ja haluaa johtaa seurakunnan raittiuteen. Seuraava asia, mikä liittyy tähän raittiiseen karismaattisuuteen, on ilmestysten maailma. Tänä aikana tuodaan monenlaista ilmestystietoa. Saadaan jopa ilmestyksessä uutta ilmoitusta Jumalalta, jota ei ole vielä Raamattuunkaan kirjoitettu. Ja sitten kerrotaan vain, että henki ilmoitti tämän minulle, pyhänkin opetti minua. Tai jossain tapauksessa saattaa jopa olla, että Mooses ilmestyi minulle, tai Daavid ilmestyi minulle ja opetti tällä tavalla. Meillä on varmasti aika paljon tietoutta jo menestysteologiasta. Menestysteologian yksi perus ajatus on tämä JDS oppi, Jesus tai spiritually oppi, joka opettaa, että Jeesus ei lunastanut ihmiskuntaa siellä Golgatan ristillä, vaan sen jälkeen perkele vei Jeesuksen helvettiin saatanan kidutettavaksi ja siellä hän kuoli hengellisesti. Ja siitä tulee tämä Jeesus kuoli hengellisesti oppi. Se on itse asiassa tämä menestysteologian yksi perusjuuri. Ja menestysteologia taas muodostaa sellaisen kasvualustan kaikille tälle äärikarismaattisuudelle. Se nousee hyvin paljon tästä menestysteologian oppirakennelmasta. Eräs hyvin tunnettu julistaja, jota Suomessakin monet on kuulleet TV7:sta, hän totesi tästä JDS-opista erässä kirjassaan, että sitä ei löydy Raamatusta, se täytyy omaksua hengessä. Tätä aikaa me, ystävät, elämme. Monenlaisia oppeja omaksutaan hengessä, vaikka niitä ei löydy Raamatusta. Puhutaan alueellisista henkivalloista. On sellaista epätervettä hengellistä sodankäyntiä. Olin eräässä seminaarissa kuuntelemassa kerran, kun opetettiin Helsingin henkivalloista. Ja ulkomaalainen julistaja kertoi, kuinka hän tutki, minkälaiset henkivallat hallitsee Helsinkiä ja miten niitä vastaan täytyy sotia. Hän kertoi, kuinka hän tutki tätä Helsingin arkkitehtuuria ja mahtipontista rakentamista ja totesi sen pohjalta, että
että Helsinkiä hallitsevat hyvin autoritääriset henkivallat. Ja sitten hän neuvoi, kuinka tulee hyökätä näitä henkivaltoja vastaan. Nämä monet tällaiset opit on aivan satua, ihmisten keksimää satua, joilla ei ole mitään raamatullista perustetta. Profetoidaan asioita, mutta ne eivät tapahdu näkyväisessä maailmassa, vaan ne tapahtuu hengessä, ne koetaan hengessä. Ne on vain hengen todellisuutta. Niin kuin eräs pastori kysyi, sanoi mulle, että hänellä on todella vaikeuksia seurakunnassa ja rukouspiirissä, kun ihmiset saattavat kokea nykyään hengessä ihan mitä tahansa, missä ei ole mitään järkeä. Yksi sanoi, että kesken rukouksen, että minä näen banaanin. Toinen sanoi, että minä näen polkupyörän. Kukaan ei selitä mitään. Siinä sanomassa ei ole mitään järkeä, mutta ihmiset näkevät yhtä ja toista. Se perustuu monta kertaa niin sanottuun pyhitettyyn mielikuvitukseen, johon tänä päivänä monet uskovat. Me voimme pyhittää mielikuvituksen Jumalalle niin, että kaikki mitä me koemme ja näemme on jumalallista ilmoitusta, vaikka siinä ei olisi mitään järkeä. Ja jälleen kerran, silloin jos joku profeetia, joku ilmestys, sillä ei ole mitään kosketuskohtaa todellisuuteen, niin silloin kannattaa se unohtaa. Me emme ole sellaisia sankareita, että me voidaan pyhittää ruumiimme ja henkemme niin, että kaikki mitä me koemme on pyhää, jumalallista ilmoitusta. Me emme voi mennä mielikuvituksessamme taivaaseen ja seurustella Jeesuksen kanssa ja kokea valtavia taivaallisia asioita pyhitetyssä mielikuvituksessamme. Meidän mielikuvituksemme ja sisäinen elämämme monella tavalla turmeltunut. Me ollaan itsekkäitä ja ylpeitä ja pyritään monella tavalla väärään suuntaan, ja siksi tätä kaikkea ei voi väittää Jumalan hengen työksi. Tänä päivänä leviää vahvasti nuorison keskuudessa oppi siitä, että kun me oikein täytymme pyhällä hengellä, niin me olemme juovuksissa ja likoamme lattialla juopuneina pitkiäkin aikoja niin, ettei päästä ylös sieltä. Jos nämä kaikki uudet hengen ilmiöt olisi Jumalasta, niin voidaan kysyä, että miksei Jeesus ollut juovuksissa. Jeesus oli täynnä pyhää henkeä, mutta ei koskaan käyttäytynyt niin. Paavali ja Pietari oli täynnä pyhää henkeä, mutta ei koskaan lojunut juovuksissa lattialla pitkiä aikoja pääsemättä ylös. Jos joku tulee sinulle tai oletetaan, että astut kerran Kristuksen eteen ja Jeesus kysyisi sinulta, että mikset sinä juopunut pyhästä hengestä niin kuin on kaikki muut, joiden näet juopuvan, niin voisit vastata Jeesukselle, että mikset itse juopunut. Minä seurasin sinun esimerkkiäsi. Minä seurasin sinun askeleitasi. Sinä et antanut sellaista esimerkkiä, enkä minäkään halua olla juovuksissa pyhästä hengestä. Kaiken tämän kaauksen keskellä meidän tulee katsoa Raamattuun ja uskoa, että siellä Raamatussa on meille ilmoitettu, totuuden henki on meille ilmoittanut, mitä on raitis karismaattisuus, terve karismaattisuus. Ja me löydämme sen sieltä, kun me käyttäydymme ja elämme ja toimimme niin kuin apostolit ja niin kuin Uusi testamentti opettaa, niin me ollaan jo hyvin pitkällä raittiuden tiellä. Tähän äärikarismaattisuuteen liittyy erilaiset portaalit. Voidaan saavuttaa uusi voitelun taso, uusi kirkkauden taso ja niin edelleen. Ja lopulta vain harvat saavuttavat sen. Siellä, kun saavutetaan tuo uusi kirkkauden taso, niin siellä vasta alkaa näkemään ja ymmärtämään. Ja siellä vasta aletaan hallitsemaan näitä väkeviä hengen voimia ja ihmeitä. Yksi, joka edusti tätä oppia hyvin voimakkaasti, oli David Herzog, joka vieraili Helsingissä
onko se pari vuotta sitten, Helsingin Olympiastadionilla. David Herzog julisti ja julistaa edelleen tuolla videoilla, kuinka voit saavuttaa sellaisen kirkkauden tason, nousta sellaiselle hengen voiman ja kirkkauden tasolle, että voit kulkea jopa seinien lävitse. Kaikki on sinulle mahdollista. No, seurasin David Herzogin julistusta ja toimintaa, kun hän oli Suomessa jonkun verran, ja totesin, että hän ei kertaakaan kulkenut seinien läpi. Hän kulki aina ovesta. On ystävät niin, että jos me väitämme jotakin, ja väitämme, että on saavutettavissa jotakin, niin kyllä meidän täytyisi sitten osata se näyttää myöskin todeksi. Ei ole olemassa sellaista portaikkoa, jota pitkin voimme kiivetä korkeammalle ja tulla suuremmiksi. Meidän lihamme kyllä haluaa olla suuri. Ja me haluaisimme olla ensimmäisiä, kaikkein parhaita ja kaikkia jumaloimia ja ihailemia. Mutta Raamattu ei avaa meille sellaista tietä. Kristinusko ei ole mitään salatiedettä, jossa on suuria salaisuuksia, joita me voimme saavuttaa, joita vain harvat saavuttavat. Jokaisella uskovalla on pyhä henki, joka opettaa ja neuvoo meitä, kun me vain sitä janoamme ja vilpittömästi etsimme. Kaikki kristinusko perustuu yhteen persoonaan, Jeesukseen, Kristuksen ja Golgatan uhriin. Ja sen uhrin perusteella meillä kaikilla on samat oikeudet Jumalan siunauksiin ja tietoon ja viisauteen. On ystävät olemassa vain yksi taso, jolla me voimme olla väkeviä hengessä, ja se on lunastuksen taso. Mitään muuta tasoa ei ole, mitään muuta portaikkoa ei ole, mitä pitkin voit nostaa korkeammalle kuin lunastuksen tasolle. Palautan teidän mielinne kaksi miestä, Kainin ja Aabelin. Jumala kerran hylkäsi Kainin ja valitsi Aabelin. Ja monet miettivät sitä, että miksi Jumala sillä tavalla teki. Miksi joku oli niin suosittu ja toinen hyljättiin. Toinen oli parempi kuin toinen. Hebrealaiskirja sanoo tästä, Jumala antoi todistuksen hänen uhrilahjoistaan. Mikä tuo uhrilahja oli? Se oli Jumalan karitsa. Jumala hyväksyi Aabelin hänen uhrinsa tähden ja hylkäsi Kainin hänen uhrinsa tähden, ei siksi, mitä he ihmisinä ovat. Uhrin tähden Jumala hyväksyy sinutkin tänä päivänä. Jumala katsoo uhriin, ei sinun, ei sinun saavutuksesi, sinun erinomaisuuteen, sinun viisauteesi, vaan uhriin. Me ollaan kaikki samalla viivalla, koska me ollaan kaikki vain uhrin varassa. Kyse on uhrista, Jumalan karitsasta Golgatalla, ei meistä ihmisistä millään tavalla. Se tarkoittaa sitä, että heikoin meistä voi lähestyä Jumalaa tänään turvallisin mielin, kun hän ymmärtää, että kyse on uhrista. Ennen kuin heikoin voidaan kukistaa, on Kristus kukistettava. Ennen kuin heikoin voidaan hyljätä, on Kristus hyljättävä. Sitä on terve kristillisyys. Kukaan ei ole toista arvokkaampi, sillä kyse ei ole meistä, vaan kyse on Kristuksen uhrista. Ja siltä uhrin tasolta, lunastuksen tasolta, me emme voi kiivetä yhtään korkeammalle omine saavutuksinemme tai viisautemme kautta. Me voimme tuntea tästä hengen maailmastakin vain todellisuudessa sen, mitä pyhä henki meille kirkastaa ja avaa. Me emme voi olla yhtään sen suurempia spesialisteja. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kuka tahansa, joka tulee uskoon ja Kristuksen luokse, voi sinä päivänä, kun hän on Kristuksen kohdannut, seistä tuolla lunastuksen tasolla ja olla Jumalan käytössä väkevällä tavalla, vaikka hän vielä ymmärtäisi koko kristinuskosta paljon mitään. Hyvä esimerkki tästä on Lauri Jakkila, jonka tarina monet tiedätte, siitä on tuolla kirjakin myytävänä. Mies, joka oli toivoton rappio alkoholisti Helsingissä, kun kohtasimme hänet siellä Helsingin kadulla, antoi elämänsä Kristukselle. Ja sellaista juoppohulluudesta kärsivästä rappio alkoholista tuli väkevä
ase Jumalan käyttöön yhtenä päivänä. Samana viikonloppuna hän kohtasi Kristuksen. Jeesus ilmestyi hänelle meidän hoitokodillamme ja kertoi, minkälainen tehtävä hänellä on varattuna tätä rappia alkoholistia varten. Hän oli tuskin kylvyssä ehtinyt käydä vielä, kun Jumala antoi hänelle tehtävän. Ja lähetti hänet ympäri maailmaa ja Jumala teki valtavia ihmeitä hänen elämässään ja käytti häntä lopulta. Herra ilmoitti hänelle etukäteen, että hänet tullaan lähettämään ja kutsumaan Pohjois-Koreaan ja hän vei evankeliumia sinne. Se toteutui, oli hänen kanssaan Pohjois-Koreassa. Ja näin sen ihmeen, miten suomalaisesta juntista, joka ei osaa kuin Suomea ja Savoa, niin on tullut Pohjois-Korean poliittisten johtajien hyviä ystäviä. Hän jakaa niille raamattuja ja kertoo Kristuksesta ja me rukoillaan heidän kanssaan. Se oli täysin käsittämätöntä. Jotkut uskovaiset sanoivatkin, että miksi ihmeessä Jumala käyttää tuota Lauri Jakkilaa, miksei hän käytä minua, minähän osaan monia kieliä. Olen saanut korkean koulutuksen ja osaisin siellä diplomaattien keskellä toimia. Miksi Jumala ei minua lähetä? Vaan lähettää tuollaisen juuri roskalaatikosta nousseen entisen rappia-alkoholistiin. Mistä se johtuu, ystävät? Se johtuu siitä, että on olemassa vain yksi taso. Ja se on lunastuksen taso. Ja kun me sille tasolle astumme, ollaan kaikki samanarvoisia, kaikki käyttökelpoisia. Ei ole mitään salatiedettä, jota meidän täytyy päästä tutkimaan, jotta me päästään sisälle Jumalan suuriin salaisuuksiin. Meidän ei tarvitse olla maailmassa viisaita saadaksemme jumalallista viisautta. Se annetaan meille ylhäältä. Samasta syystä voi sanoa, kun ihmiset kysyvät, että miksi suuret saarnamiehet lankeavat. Välillä tapahtuu sitä. Tunnetuille ja väkeville Jumalan aseillekin, että heillä elämä romahtaa ja he lankeavat. Se johtuu siitä, että Jumala voi käyttää heikkoakin, koska kyse on uhrista, ei ihmisestä. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin me ollaan kaikki heikkoja. Me ollaan kaikki lankeavaa ihmissukua. Kuka tahansa meistä voi erehtyä ja langeta. Me olemme edelleen, vaikka oltaisiin vuosikymmeniä oltu uskossa, me seisomme lunastuksen tasolla. Siitä pitemmälle ei kukaan pääse. No tässä epäterveessä karismaattisuudessa ilmenee paljon katteettomia lupauksia. Luvataan rikkautta. Luvataan terveyttä, menestystä, onnea, luvataan nuoruuttakin, ikuista nuoruutta, kun vain uskot minua, kun uskot niin kuin minä uskon ja otat vastaan sen, mitä minä opetan. Sitten kun kaikki ei toteudukaan, vika on sinun uskossasi tai sinun salaisessa synneessäsi. Menestysteologiaan jälleen. Se pohjavirta, josta nousee nämä monet väärät lupaukset. Kutsun tätä myöskin sanalla kynnyskristillisyys. Me edetään sellaista aikaa, jolloin jälleen tällainen kynnyskristillisyys on nostanut päätään. Sanotaan, että olemme aivan uuden kynnyksellä. Vain hetki ja ihmeitä alkaa tapahtua. Vain hetki ja sairaat paranee, kuolleet heräävät ja kaikki kääntyvät Kristuksen puoleen. Olemme aivan uuden kynnyksellä. Tulkaa ja seurattaa meitä. Tätä kynnyskristillisyyttä on ollut vuosikymmeniä. Ja aina kun yksi väsyy ja väistyy, niin tulee toinen. Tapasin erään ihmisen, joka oli tällaisessa joukossa seurakunnassaan, suuri nuorten joukko. Kaikki oli siinä juuri uuden valtavan herätyksen kynnyksellä. Oli valtava innostus ja odotus ja palo sydämessä ja tuntui, että herätyksen henki on tässä räjähtää juuri herätys. Mitään ei kuitenkaan tapahtunut, mitään ihmeellistä. Tämä ihminen sanoi, että niistä nuorista, joiden parissa hän oli, ei kukaan muu ole tänä päivänä uskossa kuin hän. Kaikki pettyivät, kun lupaukset ei täyttyneet. Kun ei tullutkaan sitä,
mitä me puhuimme. Jos ajatellaan ihan tätä meidän aikaamme, mitä viime vuonna piti tapahtua? Vanhain kotien piti tyhjentyä, niistä piti tulla parantumiskeskuksia. Eri puolilta maailmaa piti tulla ihmisiä katsomaan Suomeen, mikä valtava herätys täällä Suomessa on. Mutta mitä tapahtui? Ei mitään sellaista, mitä luvattiin. Mongoliassa eräs taksikuski sanoi, että hänkin oli vuoden uskossa, mutta ei se toiminut. Hänelle oli luvattu paljon. Ihmiset tulevat uskoon suurin joukon, kun heille luvataan rikkautta ja terveyttä ja nuoruutta ja kaikkea menestystä. Mutta sitten, kun se ei toteudu, niin he väistyvät pois. Tai eräs toinen, joka sanoi, että olen ollut jo vuoden uskossa, enkä vieläkään ole saanut uutta asuntoa, enkä työpaikkaa. Mikä minussa on vikana? Ihmisille voidaan helposti luvata kaikkea mahdollista, ja sitten ihmiset pettyvät. Ja surullista on se, että aina syy on siinä ihmisessä itsessä. Eräs nainen, jonka lapsi kuoli, tytär kuoli, joka se 2-vuotias, 3-vuotias. Hän odotti, että seurakunnasta tullaan näitä lohduttamaan, niin seurakunnasta tuli vanhemmistoveli hänen luokseen ja kysyi, että mikä on se synti, minkä tähden sinun lapsesi kuoli. Paljasta ja tunnusta, mihin syntiin olet langennut. Näitä tarinoita tulee jatkuvasti. Sinussa on jotain vikaa, kun sairastat, kun olet köyhä, kun olet liikemies ja teet konkurssin, kun et menesty. Sinussa on vikaa. Ja todellisuudessa vika on siinä opissa. Se ei ole Jumalan sanaa, mitä on julistettu. Nämä ihmiset, jotka elävät tässä tällaisten katteettomien lupausten maailmassa ja ovat hetken aikaa siinä onnellisia, väitän, että jotkut heistä ei ole koskaan edes kohdanneet Kristusta. On tulleet Jeesuksen luokse vain saavuttaakseen jotain maallista hyvinvointia, rikkautta, onnea. Mitä me todellisuudessa, ystävät, saamme? Mitä Raamattu meille lupaa? Me halutaan voimaa. Meidän lihamme, luonnon ihminen, haluaa voimaa, rikkautta, menestystä, suosiota. Mutta Raamattu korostaa, että me uhraamme itsemme elävinä uhrina Jumalalle. Ei se, mitä me saamme, vaan lopulta se, mitä me annamme. Moni antaa jopa henkensä evankeliumin tähden. Jeesus sanoi, että joka elämänsä rakastaa, hän kadottaa sen. Mutta joka vihaa elämänsä tässä ajassa, hän löytää sen. Kun sinä annat kaikki oikeudet Jumalalle, saat etuoikeudet. Kun luovut kaikesta ja luovutat itsesi, luovutat omat himosi ja halusi, unelmasikin, luovutat kaiken hänelle, niin saat kyllä jotain tilalle. Rikkaan onnellisen elämän Kristuksessa. Pääset palvelemaan häntä ja löydät sen yltäkylläisen elämän, joka on Kristuksessa, mutta jonka voi löytää vain se, joka koko sydämestään antautuu Jeesukselle. Me ollaan, ystävät, pohjimmaltaan vain Kristuksen orjia. Meille ei kuulu mitään, me emme voi vaatia mitään emmekä odottaa mitään. Mutta kun me vihaamme elämäämme tässä ajassa, se on painavasti sanottu, Jeesus itse sanoi, että joka vihaa elämäänsä, ei rakasta sitä, vaan on valmis luopumaan siitä kaikesta, niin löytääkin todellisen elämän. Ja olen nähnyt näitä ihmisiä, niitä on paljon Suomessa, mutta tuolla erityisesti vaikeuksien keskellä, vainojen keskellä, olen tavannut kristittyjä, jotka on paljon kärsineet. Tapasin Huan Allanin, Kiinan tunnetuimman kristityn,
marttyyrikirkon johtaja, joka yli 20 vuotta virui vankileireille, niitä harvoja, joka selvisi sieltä hengissä. Ja en ole niin iloista ja onnellista kristittyä tavannut montaa kuin Juan Allan. Hän oli pieni mies ja vielä lähes 90-vuotiaana kumitossut jalassa juoksenteli siellä Pekingin kaduille ja kertoo ihmisille Kristuksesta. Hän perusti heti, kun hän vapautui vankilasta, niin seurakunnan omaan kotiinsa sinne slummi-alueelle pieneen sellaiseen vähän niin kuin autotallisen tapainen murju, missä he asuivat. Ja sinne tuli valtavat määrät ihmisiä kuulemaan evankeliumia. Poliisi sanoi, että miksi sä taas täällä julistat evankeliumia, miksi nämä ihmiset on täällä. Ja hän sanoi, että eihän voi mitään, kun he tulevat kuuntelemaan. Hänet pantiin kotiarestiin, mutta hän ei koskaan lopettanut evankeliumin julistusta. Ei hän välittänyt siitä, onko hän vankilassa vai onko hän vapaana. Hän tiesi, että siellä vankeudessakin hänellä on Kristus ja Jeesus riittää. Ei hän tarvii mitään muuta. Ei hän tarvii kunniaa. Häntä oli pilkattu ja vihattu ja piesty, mutta hän oli löytänyt elämän Kristuksessa ja sitä hänen koko olemuksensa huokui. Valtavaa kiitollisuutta ja rakkautta Jeesusta kohtaan. Ystävät, sellaisia meistä tulee. Kaiken elämän koetuksen keskellä me löydetään aarre ja se on kätkettynä Kristukseen. Eikä me tarvita mitään muuta. Se tie, mille terve karismaattisuus ja terve kristillisyys meitä vie, on uskon ja rukouksen tie. Eräs ihminen kysyi minulta, että mitä hän tekee, kun hänen seurakunnassaan vierailee ulkomaalainen julistaja, ja hän sanoi, että hän on saanut uuden voiman Wigglesworthin haudalta, ja nyt hän jakaa sitä voimaa täällä seurakunnassa. Tulkaa tänne seurakunnan eteen siunattavaksi, niin minä välitän sen voiman ja voitelun teidän ylleni, jonka sain Wigglesworthin haudalta. Ihmiset uskovat, että kun he makaavat, niin kuin tuossa videolla, kuolleiden julistajien haudoilla, he saavat saman pyhän hengen voiman kuin heillä oli voipelun, ja he tulevat mullistamaan maailmaa. Tämä on aivan hullun kurista, sillä ei ole mitään tekemistä kristinuskon kanssa. Se on noituutta. Se on mustaa makia. Mustassa makiassa haetaan voimaa haudoilta. Siellä kaivetaan jopa ruumiin osia haudoista esille, ja siellä saadaan voimaa. Siellä koetaan voimaa. Musta makia toimii. Nämä okkultiset liikkeet ja New Agein monenlaiset ilmiöt, ne on todellisia, ne toimii. Ihmisiä paranee siellä. Tapahtuu valtavia ihmeitä, yliluonnollisia asioita, ja siksi ihmiset rakastaa niitä. Mutta se ei ole pyhästä hengestä. Se ei ole raitista kristillisyyttä. Kenelläkään ei ole valtaa välittää voimaa ja voitelua. Meidän ei tarvitse hakea sitä ulkomailta, vielä vähemmän kuolleiden haudoilta. Jotkut suomalaiset julistajat on siellä käyneet makaamassa ja hakemassa uutta voitelua. Pyhä henki saadaan uskon ja rukouksen kautta. Hengellä täytytään rukoilen ja kiittäen ja laulaen ylistystä Jumalalle. Yhteys on meillä kaikilla suoraan ylöspäin. Se perustuu siihen lunastuksen tasoon. Sinulla on yhteys elävään Jumalaan ja hän voi täyttää sinut hengellään ja täyttää sinun kaikki tarpeesi. Siihen ei tarvita välttämättä ketään muuta. Kaikki erilaiset tiet myös voiman ja onnen kokemiseen, mielen hallintaan, kristilliseen joogaan, positiiviseen ajatteluun ja niin edelleen. Kaikki tällainen ei ole tervettä kristillisyyttä. Tätä kristillistä joogaakin levitetään jopa seurakunnissa. Ja pastorit opettaa sitä tänä päivänä lampaille. Eräs hindu guru sanoi näin, että ei ole joogaa ilman hindulaisuutta, eikä ole hindulaisuutta ilman joogaa. On mahdotonta harrastaa joogaa ilman että olet tekemisissä hindulaisen jumaluuden kanssa. Se on uskonnollinen toimitus, sanoo hindulaiset itse. He varoittaa kristittyä. Eräs guru varoitti
kristittyjä, että älkää sekaantuko joogaan. Te menette aivan hajalle, jos te alatte harrastamaan joogaa. Ihmiset, jotka on olleet noissa maailmoissa, niin he sanoutuu täysin irti. He sanoo, että sinne ei pitäisi askeltakaan ottaa näin itämaisiin uskontoihin, jos haluatte pysyä raittiina kristittyinä. Ja sieltä ihmiset hakevat, suomalaiset kristityt hakevat tänä päivänä mielenhallintaa ja rauhaa ja kaikkea muuta. Meillä on annettu yksi ainoa lähde, josta rauha kumpuaa, ja hän on Jeesus Kristus. Ja se riittää meille. Kaikkien näiden epäjumalien rinnalla, mitä maailma tarjoaa, on vain yksi raitis puhdas lähde. Ja se on Golgatan risti. Sieltä kumpuaa todellinen elämä. Emmekä me tarvitse mitään muuta. Me edetään myös hyvin ristiriitasta profetaalista todellisuutta. Monenlaisia profeettoja vuosikymmeniä jo kiertänyt Suomea. Voin sanoa tästä profetaalisuudestakin ja profetian lahjasta, että mun kokemukseni henkilökohtaisesti profetian lahjasta on erittäin positiivinen. Pääasiassa, kun mulle on profetoitu tai on ollut tämän profetian lahjan kanssa tekemisissä, niin ne ovat olleet todella raittiit ja ne ovat olleet Jumalasta. Ja ne on myös toteutuneet ja ne on olleet erittäin tärkeitä elämäni vaelluksessa, mutta olen myös tavannut monia profeettoja, joita Jumala on jo lähettänyt. Ja jotka siitä huolimatta profetoivat. Mooseksen kirjassa 5 Mooses 18. Voi vaan tästä jakeesta 22, kun profeetta puhuu Herran nimessä ja kun se mitä hän on puhunut ei tapahdu eikä käy toteen, niin sitä sanaa Herra ei ole puhunut. Julkeuttaa se profeetta on niin puhunut, älä pelkää häntä. Profeetat välittivät kansalle vanhassa testamentissa Jumalan todellisen puheen. Se oli hyvin vakava ja haastava tehtävä. Jokainen sana piti koetella. Jos se ei toteutunut, niin profeetan oli kuoltava. Profetaalinen auktoriteetti oli todella suuri. Sitten on toinen vielä, 5 Mooses 13, jakeesta 1. Jos teidän keskuutenne ilmestyi profeetta tai unennäkijä, lupaa sinulle jonkun tunnusteon tai ihmeen. Jos sitten todellakin tapahtuu se tunnusteko tai ihme, josta hän on puhunut sinulle sanoen, lähtekää me seuraamaan muita jumalia, joita te ette tunne, ja palvelkaamme niitä. Niin älä kuuntele sen profeetan puhetta tai sitä unennäkijä, sillä Herra teidän Jumalanne ainoastaan koettelee teitä tietääksensä, rakastatko Herraa. Eli on vääriä profeetteja, jotka profetoivat väärin. Ja ne profetiat ja lupaukset eivät toteudu. Mutta on myös vääriä profeetteja, jotka profetoivat oikein. Ja kaikki, mitä he profetoivat, toteutuu. Mutta sitten ne sanovat, lähtekää me seuraamaan muita jumalia, joita te ette tunne, ja palvelkaamme niitä. Vaikka profetia toteutuisikin, mutta jos profeetan sanoma, opetus, ei ole raamatullista, niin silloin ei myöskään Jumala ole profeettaa lähettänyt. Sen takia on tärkeää, että me tutkimme, mitä on jo sanottu aikaisemmin. Tutkimme, kuka tämä profeetta on, mikä on hänen sanomansa. Emmekä sokeasti usko kaikkea, mitä meille sanotaan. Me ei saada olla, ystävät, liian sinisilmäisiä tässä ajassa, jossa monenlaisia vääriä profeettoja liikkuu eksyttäen Jumalan lapsia. Kerran eräs
amerikkalainen julistaja lähti englantilainen julistaja lähti Yhdysvaltojen tutkimääräistä profeettaliikettä. Mä olin pari viikkoa ollut tuon liikkeen keskellä, niin hän meni tämän profeettaliikkeen johtajan luoksi ja sanoi, että tiedättekö te, että se henki, joka täällä profeetoi, ei ole Jumalasta, ei ole pyhä henki. Niin tämä johtaja sanoi, että kyllä me tiedämme sen, mutta se on erittäin luotettava. He tiesivät itsekin, että ei se ole pyhä henki, joka heidän keskuudessaan vaikuttaa. Mutta nuo profetiat oli väkeviä. Ja tuo henki tiesi ja näki salaisuuksia. Heistä oli tullut kuuluisia. Yksi tämä profeettaliikkeen profettoista sai kehotuksen, että hänen ei tule enää profetoida tavallisille seurakuntalaisille. Hänen tulee profetoida vain pastoreille. Ja sen jälkeen hän lähti Englantiin ja kerrotaan, että hän on profetannut siellä ainakin 100 kristitylle pastorille. Tietään, että se henki, joka hänessä vaikuttaa, ei ole pyhä henki. Me ystävät saada liikaa luottaa ihmiseen. Ihmisellä on suuri tarve olla sankareita, olla suuria, hintaa kysymättä. Oman edun tähden moni vilpitönkin kristitty on luopunut totuudesta. Painanut mieluummin valheen, koska se tekee meistä suuria, ihailtuja, rikkaita. Sen takia meidän tulee koetella kaikki ja pitää vain se, mikä hyvä on. Aamen.